tosiaan tämmönen chillimestä täällä Pyynikin taipeilla. Et hyvin rauhallinen tämmönen oma henkohtainen spottipaikka, jossa tykkää viettää aikaa aina tämmöisissä. Nyt on niinku paras keli, kun on tämmönen trooppinen ilmasto. Ja täällä voi hyvin mieli niinku olla omissa omissa ajatuksissaan ja hissun kissuja. Kukaan tavallaan häirittäis sua. Ja en tiedä miksei tänne oo kukaan muu hoksan tulla. Tää on hyvin tämmönen rauhoittava mesta. Että varsinkin jos on niinku paljon hulinaa viikolla töissä tai muutenkin, niin tänne niinku mieluuten tulee ihan ottamaan chillisti. Ihmisiä pako. Tai semmoista niinku sosiaalista ympäristöä. Mieluummin tälleen luonnon keskellä hyttysten kanssa sitten. Et ihan tämmönen normi kallio tavallaan. Ja niin näkyykin. Täällä sitten ollaan ja ihmetellään elämän menoa. Ja sitten, että koska tästä kotiin hipsis sitten kun jaksaa. Täälläkin niinku viettäis aikaa vaikka kuinka. Mutta ei se tässä sen kummempaa.